Askia eli lihaskalvoketjut, mitä sun pitäisi niistä tietää? Mä urheiluhieron johdolla käydään nopeasti läpi perustutut faskiaketjuista. Eli vanha tapa, tai vanhanaikainen tapa miettiä, että miten se keho toimii, on se, että no siellä on niitä kovia luita, sitten siellä on lihaksia, jotka liikuttaa niitä luita, ja ne kiinnittyy jänteillä sinne luihin. No, kroppa on vähän monimuotoisempi laitos, ja etenkin näiden faskioiden lihaskalvojen avulla ne niinku kuroo sen koko kehon yhteen isoon pakettiin. Sitä on joka puolella sun keho, ihan tossa ihon alla, lihasten ympärillä, lihasten välissä. Se luo semmosen ison verkon koko kehoon, sitä on sisäelinten ympärillä. Ja yksi tapa katsoa sitä on se, että keho on yksi iso faskia lihaskalvopussi, joka jakautuu sen sisällä pienempiin pusseihin. Eli kun ennen vanhaa on vähän mietitty sitä kehoa, että no kaikki on yksittäisiä palasia, semmonen niinku hyvin mekaaninen näkökulma, niin nykyään on alettu paremmin hahmottua, miten eri osat vaikuttaa toisiinsa. Esimerkiksi takaketju tulee tuolta varpaista, jalkapohjan kautta, kantapään kautta, pohjit takareisiin. Sitten pakara siihen ei kuulu, se tulee tuolta ligamentin kautta tänne ristiselkään. Sieltä pitkiä selkälihaksia pitkin ihan niskaan asti ja tänne ohimolla asti. Niin jos sä vaikka hierot faskia hierotapallon tuolta jalkapohjasta, niin se voi helpottaa vaikka takareiteen, selkävaivoihin. Tässä selässä teet jotain, niin se helpottaa tuonne jalkoon. Etuketju taas samalla tavalla tulee tuolta varpaista. Jalkaterän yli, sääri, etureisi, kiinnittyy tämän luisen kyhmyyn. Sitten sen yläosa tulee vähän eri kohdasta täältä suoria vatsalihasten kautta rintavastan yli. Ja tänne kaulalle kiertää päät niskan takaa. Ja tästä taas jos kiristää, niin se vetää yleensä sitä ryhtiä tänne etukumaraan. Ja tässä voi olla taas sama juttu, että sulla voi olla kiristyksiä vaikka reidessä, mutta se lähteekin helpottaa, kun tuolta nilkan alueelta tai säärestä käsitellään. Eli kyllä kaikki vaikuttaa vähän kaikkeen. On myös sivuketju, tulee tuolta sivua pitkin, tänne näin. Sitten on ristikkäiset spiraaliketju, etenkin jos susta tuntuu, että sulla on kroppa kierrossa. Ja sitten on myös käsien ketjut, eli käsin etuketju. Käsien takaketjut, etenkin käsien etuketju, jos just tuntuu, että niinku jumittaa ja sä teet tietokonehommaa tai käsillä paljon, on se sitten vaikka virkkaaminen tai jotain piirtämistä ja muuta, niin todennäköisesti täältä löytyy jumeen. Ja sitten on vielä se syvä ketju, mikä on sitten se, mikä niinku tukee sitä kroppaa. Kun nämä niinku enempi suorassa linjassa menevät etuketjut, sivuketjut, on semmoisia enempi liikuttaa kehoa, on mukana niissä liikkeissä. Ja syvä ketju on nyt se, mikä on niinku sitä syvintä korea. Ihmiset puhuu sitä koreasta, ja sit, kun tuntuu, että ei ole keskivartaloa. Ja se tulee tuolta ihan syvät pohjelihakset, tänne reiden lähentäjät, kaikki lantion syvät lihakset, ja ihan kaulan syvät lihakset, kielikin kuuluu siihen palleen. Ja jos siinä alueella on ongelmia, niin ei ole ihmekään, että on semmoinen olo, että koko kroppa on jotenkin niinku tukossa, ja tuntee oikein, että on niin kuin syvältä asti jotain pielessä. Ja näihin lihaskalvoihin liittyen nyt on silleen, että kun nämä on kuitenkin suhkot aika uusi juttu silleen, että miten nyt tässä viime vuosikymmenen niistä on alettu puhumaan ja ymmärtää niitä, niin tässä eroimmeista itse hienoa kirjassa on nyt nämä faskiaketjujen kuva. Ja näitä ei löydy kovin paljon tuolta mistään. Eli tämä on hyvin uniikki ominaisuus tässä. Sitten on myös nämä testiliikkeet, miten sä voit testata kutakin lihaskalvoketju, että missä sulla on kireitä siinä ketjussa, ja sä voit testata, että mistä sieltä se lähtee helpottamaan. Löytyy ketjukuvat ja ne testiliikkeet, ja käytkö tutustua tähän kirjaan, linkin löydät tuosta videon lisätiedoista, tai tämän videon alta lue lisää napista. Tutustupa tähän tänä avulla, sä pystyt helpottamaan aivan älyttömästi sun oman kehon jumeja, opit ymmärtää sun oman kehon toimintaa, ja sitten semmoiset monet mystiset vaivat, mitkä on ollut aina silleen, että ne vaan tulee ja menee jotenkin tuossa juiliin, niin sä alat hahmottaa, mistä se johtuu ja mitä sä pystyt tekemään, jotta sä pääset niistä eroon. Käypä tutustumassa tähän.